kevyesti pystyy yhdellä kädelläkin vettä, että ei välttämättä tarvitse apuripaa käyttää. Meillä on tommoset verkot. Sitten tuolta alta ei voi lunta työntää. Nyt sen lumen pystyy periaatteessa ampumaan ton verkon läpi, mutta nyt kun tää on tämmöstä lumipallolunta, täällä on 1 aste plussan puolella, niin se tarttuu joka paikkaan, mutta sitten kun on semmonen kevyt puuterilumi, niin se varmaan menee ihan hyvin lentää ton verkon läpikin. Mun mielestä just tämmöiseen terassin putsaamiseen aivan loistama ja kapeat käytävät. Ei pysy pystyssä. Tää kaatuu, jos sen laittaa. Eli täytyy tukea aina sitten jotakin vasten. Mutta vaikuttaa ihan kivalta. Olisiko sulla jotain käyttöä akkulumilapiolle? Saankohan mä nyt viimeinkin lapset innostuu lumitöistä?